Joo, eli uuden puhelimen kameratesti. Nyt kuvaa tämän 4K 30 fps. Tiedä sitten millä laadulla se sen työntää, mutta sillä se kuvaattaa ja testattaa vähän kamerata. Myöhemmin tullaan sitten video, kun minä unboxon tämän puhelimen, että mikä puhelin tämä on ja ei ole mikään yhteistyö homma, että sain tämän puhelimen niin vaimolta etukäteen joululahjasta, koska mulla oli uuden puhelimen tarve, entinen on tiellä, minäpäs näet. Tuossa on tuo entinen puhelin. Siinä oli näyttöhalaki, sehän kaastui silloin joskus, niin kävi sillä, että se ei sen jälkeen toiminut kunnolla. Se kävi takkussa, mutta se takku ei niinku... Tässä ei mennyt takku, sen kato, kun se on kaastunut, niin... Mitä sinä sanoa? Mikä? Mikä on? Mai. Että tämmönen pikainen testi. Käydään vielä tiellä ja... Ottaa vaikka tuota olohuonetta tuosta noin. Siellä on imetys. Noi. Eiköhän sitä... Nähdään vähän tuota laatua, että mitä se sillä YouTuben puolella näyttää, mutta kun näihin kuvia tulee.